Mommilajärven soutelun ystävät, lämmin tervehdys joukolle ja lämpimästi tervetuloa Mommilaan. Näiden avaussanojen yhteydessä haluaisin nostaa esille 3 sanaa. Vesi, vapaaehtoisuus ja fysiikka. Miksei myöskin kemiakin, mutta erityisesti fysiikka, jolla tarkoitan tätä kuntoasiaa. Tässä pääsoutelijan ja maakunnan tervehdys tähän tilaisuuteen. Kiitoksia. Kuinka monta kirkkovenettä tässä päivän aikana suihkii järven päästä toiseen? Se on semmoinen 15-18 venettä. Ja lähtöjä on? Lähtöjä on nyt 5 kappaletta. Joo. On semmoinen 2,000–3,000 hengen joukko sitten, joka pyörii tuossa koko aikaa. Ensimmäinen soutelu oli 88. Just. Ja siinä oli oliko siinä 1 vai 2 kirkkovenettä, pienveneitä oli 15 muistaakseni. Ja siitä se sitten lähti liikkeelle. Kyllä on vauhdihuuma valtava. Jos 11 kilsaa pitää vetää tähän tahtiin, niin voi olla, että iltapäivän lähtö jää väliin. Veto! Veto! No niin Jussi, heti tuoreeltaan, miltä se tuntui Mommilajärveen vetää päästä päähän? Aivan mainio tunne ja sopiva veneellinen, oikein kiva porukka, että fiilis on mitä parhain. Niin ja hienosti näytti luistavan. Luisti oikein hyvin, sekä penkki että vene. Ja laulukin kulki välillä ihan kivasti. No minkälaisen sä koet tällaiset soututapahtumat tai yhteiset tapahtumat, kuten esimerkiksi tämä Mommilajärven soutu? No tämähän on aivan mainio. Ensistäkin sanotaan kylälle ja pitäjälle, maakunnalle ja nyt rupeaa olemaan koko Suomellekin sillä lailla, että tässä on erinomaisen suurta hyötyä alkaen yrittäjistä, koko väestöstä kaikille, että tämä on maakuntajohtajan näkökulmasta aivan mainio juttu.